Mä oon siis Sirpa Mykkänen ja tulen täältä THL:stä, oikeustoksikologian yksiköstä ja oon tämän huumausainetestauksen asiantuntijana täällä meillä. Täytyy varoittaa, mä en eilen saanut ääntä eikä muuta kuin yskimällä, että katsotaan miten tämä onnistuu tänään tämä puhuminen tämän verran kun tarvitaan. Ja kun mä puhun huumausainetestauksesta tänä päivänä, mä puhun SORA-lainsäädännön mukaisesta testauksesta pelkästään. Huumausainetestausta toki tehdään muullakin tavalla. Mutta SORA-lainsäädännön mukainen testaus liittyy tähän opiskelijatestaukseen. SORA tarkoittaa ratkaisuja opiskelun soveltumattomuuteen. Aika moni on varmaan törmännyt tähän, toivottavasti ainakin. Lainsäädäntö tuli voimaan 2012. Ja tähän kuuluu monennäköistä lakia tähän SORA-lainsäädännön piiriin. Tämä liittyy opiskelijaksi ottamisen esteisiin, opiskelijoiden peruuttamiseen, palauttamiseen sekä huumausainetestaukseen. Ja tämmöisiä SORA-tutkintoaloja on olemassa monenlaisia. Mä luntaan paperista, minkä tyyppisiä aloja kuuluu tähän SORA-lainsäädäntöön. Tänne kuuluu ammattikorkeapuolella esimerkiksi liikenneopettajan ammattitutkinto, hierojan ammattitutkinto, erikoisammattitutkinto, vanhustyön erikoisammattitutkinto, päihdetyön ammattitutkinto, monenlaisia. Ja yliopistopuolella niin farmaseutin tutkinto, hammaslääketieteen tutkinto, lääketieteen tutkinto, logopedian alalla filosofian kandidaatin tutkinto ja psykologian maisterin tutkinto. Ja hyvin monenlaisia aloja kuuluu tähän SORA-lainsäädännön piiriin. Mennään vähän eteenpäin päätyen kohta siihen työterveyshuollon ja opiskelijaterveyshuollon maailmaan. Tämän SORA-lainsäädännön tavoitteena on ollut parantaa koulutuksen ja sen jälkeisen työelämän turvallisuutta. Lisätä koulutuksen, tutkinnon järjestäjien ja korkeakoulujen mahdollisuuksia puuttua opiskelijan alalle soveltumattomuuteen. Että ei opiskele sellaista alaa, mihin ei kykene sitten ammatissa toimimaan. Sitten myös oikeusturvaa opiskelijoille lisätä tämän lainsäädännön avustuksella. Miten sitten terveydenhuolto? Miten tämä liittyy terveydenhuoltoon tämä lainsäädäntö? Teiltä odotetaan arviointia opiskelijan terveydentilasta jo hakeutumisvaiheessa SORA-opintoaloilla. Tilanteissa, jos opiskelijoita vaaditaan huumausainetestejä koskeva todistus, sen esittäminen. Ja tämä harkitaan opinto-oikeuden peruuttamista tai palauttamista jossakin vaiheessa opintojen aikana. Ja tämä hakeutumisvaiheen todistus, lääketieteellinen todistus sekä palauttaminen ja peruuttaminen liittyy SORA-aloihin. Ja kun puhutaan huumausainetestistä, niin sitä voidaan tehdä kaikilla opiskelualoilla riippumatta siitä, onko kysymyksessä SORA-ala vai eikö ole SORA-ala opiskelija. Eli se on kaikille opintoasteille ja kaikille opiskelijoille olevaa testausta. Ja tässä tilanteessa, kun puhutaan huumausainetestauksessa opiskelijoille tai lainsäädännön mukaan, niin se lähtee koulutuksen järjestäjästä aina. Eli koulutuksen järjestäjä voi velvoittaa opiskelijan huumausainetestaukseen tietyillä edellytyksillä, josta mä kohta kerron vähän enemmän. Ja hän voi kun edellyttää, että opiskelija lähtee välittömästi tämmöisen terveydenhuollon toimipisteeseen ja huumetestiä varten. Ja kun tämmöinen testitulos sitten on tehty, niin loppujen lopuksi päädytään vielä semmoisen terveydenkyvyn ja toimintakyvyn arviointiin sitten testin tuloksista riippumatta, joka myös on terveydenhuollon sitten tehtävää toimintaa. Sitten minkälaisia on nämä edellytykset, milloin voidaan pyytää tämmöistä huumetestiä opiskelijalta. No ennen kuin lähdetään tekemään huumetestiä opiskelijalle, niin täytyy olla päihdeohjelma oppilaitoksessa. Eli oppilaitoksella pitää olla päihdeohjelma, jossa on kiireelliset toimintatavat päihdeiden käytön ehkäisemiseksi ja näihin puuttumiseksi näihin päihdehaittoihin. Ja tämä on pitänyt tehdä myös terveydenhuollon toimintayksikön kanssa, eli opiskelijaterveydenhuollon kanssa tehdä tämmöinen päihdeohjelma oppilaitosten. Eli siellä kerrotaan, mitä tapahtuu siinä vaiheessa, kun testi on positiivinen tai kieltäytyy testistä.
tämmöinen päihdeohjelma. Tämä on ensimmäinen edellytys, niin kun lähdetään tekemään huumausainetestiä. Tämä samahan pätee tietysti tietosuojalain mukaista työpaikan huumausainetestausta. Eli täytyy olla päihdeohjelma olemassa. Tämä on hyvin samantyyppisesti rakennettu tämä sodalainsäädännön mukainen opiskelijahuumetestaus. Sitten kun tämä päihdeohjelma on olemassa, on sitten edelleen lisää edellytyksiä tämmöisen huumetestin ottamiselle opiskelijasta. Totta kai voidaan tehdä myös hoidollista testausta, mutta tämmöistä ihan lainsäädännön mukaista testausta voidaan tehdä siinä tilanteessa, että opiskelija on työssä oppimassa, työtehtävässä tai muulla tavalla niin työpaikassa. Ja häntä epäilee, että hän on huumeiden vaikutuksen alaisena sillä hetkellä, kun hän tekee sitä työtä. Tai epäilee huumausaineen riippuvuutta. Eli tämmöistä huumetestausta ei voi tehdä silloin, kun opiskelija istuu oppitunnilla. Joku epäilee vaan, että sä oot vähän sekaisin, pystytkö pistää testiin. Tämä liittyy nimenomaan tähän työtehtäväomaiseen toimintaan, mikä opiskelijalla on. Ja lisäksi on vielä lisävaatimuksia. Pitää pistää ihan lähelle, koska mun ääni on nyt tänään niin heikko, että tehdään niin, että mä yritän puhua ihan tähän mikrofoniin. Eli mitä mä äsken sanoin, niin sitä huumausainetestiä voidaan tehdä vain silloin, kun opiskelija on työtehtävän kaltaisessa tilanteessa, eli työssä oppimassa, työtehtävissä, työharjoittelussa. Ja epäillään, että hän on huumeiden vaikutuksen alainen. Hän on päihtynyt sillä hetkellä, kun hän on siinä työtehtävässä. Ja sitten näitä muita edellytyksiä, mitä pitää täyttyä. Eli että hän on tekee sellaista tehtävää, missä yleensäkin niin kuin työssä ollessa niin vaaditaan tarkkuutta, keskittymistä ja muuta vastaavaa. Eli se ei ole ihan niin kuin tehtävissä ihan joka tilanteessa, tämä huumausainetestaus. Puhutaan lainsäädännön mukaisesta testauksesta. Ja tähän on olemassa tämä hyvät ohjeet, STM:n opiskelijatestauksen 2014 tehdyt ohjeet, opas sorasäännösten ja määräisten toimeenpanoon terveydenhuollossa. Ja siellä on menettelytavat näille huumeiden testaukselle, myös äskeinen ohjeistus on siellä. Ja tällä ohjeistuksella on myös vaan pyritty siihen, että nämä kaikki prosessit on laadukkaita ja täyttää kaikki tarvittavat vaatimukset. Se löytyy STM-sivulta tämä kyseinen opas, joka kannattaa kyllä lukea. Hyvin tarkkaan se joutuu tekemään näitä opiskelijahuumetestauksia. Ja tässä on tämä kuvakaavio. Miten tämä toimii sitten käytännössä opiskelijoiden huumetestaus? Kaikki nämä toimenpiteet on tehty, eli on päihdeohjelma. Henkilö on todella päihtyneenä siellä opiskelija työpaikallaan. Niin hänet voidaan velvoittaa sitten menemään tuonne työterveyshuoltoon tiettyjen kaavakkeiden täyttämisen jälkeen. Ja työterveyshuollossa tehdään lisäarviointia. Annetaan tutkimuslähete huumausainetestaukseen, jonka jälkeen henkilö menee sinne huumausainetestaukseen näytteenantoon. Näytet analysoidaan jossain paikassa. Tulos tulee takaisin teille työterveyshuoltoon, opiskelijaterveyshuoltoon. Ja siellä te teette todistuksen sitten siitä henkilön toimintakyvystä. Ja onko hän päihteiden vaikutuksen alaisena sen laboratoriotuloksen perusteella. Ja sitten se henkilö lähtee todistuksen kanssa takaisin sinne oppilaitokseen ja vie sen sinne oppilaitokseen sen todistuksen. Ja tämä on tämä prosessi, millä toimitaan tässä opiskelijaterveyspuolen huumausainetestauksessa. Hyvin samankaltainen kuin työpaikkatestauksessa, mutta tässä on vain muutoksena se, että on nimenomaan vain tuo työssä tehtävänä oleminen ja siellä päihtyneenä oleminen. Mitä se käytännössä sitten tarkoittaa tämä koko prosessi? No, se tarkoittaa sitä, että työpaikalla täytetään lomake. Tämä lomakkeet kaikki on siellä STM-ohjeessa mallit, eli niin näkee löytää sieltä STM-oppaasta. Ja ensinnäkin siinä perustellaan siinä työpaikalla olevassa kaavakkeessa, että miksi tämä henkilö nyt lähtee sinne huumausainetestaukseen. Mikä on hänen toimintakykynsä häiriö sillä hetkellä, minkä takia tätä epäillään, että hänen toimintakyky on häirintynyt, niin hän ei pysty tekemään työtehtäväänsä. Ja sitten hänet ohjataan välittömästi sinne työpaikan
tai opiskelijaterveyshuoltoon siitä työpaikalta. Nyt puhutaan päihtymystilasta nimenomaan, että henkilö on päihtynyt. Silloin puhutaan siitä, että me täytyy saada se näyte mahdollisimman nopeasti. Eli henkilön täytyy viedä sinne saman tien. Hänelle ei voida antaa siihen lisää aikaa odotella sinne testiin menoa. Ja sitten suositeltaan vielä, että se oppilaitos informoi sitä terveydenhuoltotahoa, minne henkilö on menossa, että hän on sinne tulossa. Tulossa sinne terveydenhuoltotaholle. Vestaukseen. Mitä tehdään sitten siellä teillä? Henkilö on tulee teille. Hänet saatetaan sinne paikalle, jos on päihtynyt, sekava, niin hänet saatetaan sinne teille työterveyshuoltoon. Ja siellä terveydenhoitaja tai lääkäri ottaa henkilön vastaan ja tekee hänelle vielä uudestaan tämmöisen arvioinnin siitä, minkälainen hänen tilanteensa sillä hetkellä on. Eli te joudut tekemään sitten vielä lisäarviointia. Lisäarviointia sitten henkilön toimintakyvystä sillä hetkellä. Ja sitten te teette sen tutkimuslähetteen sinne laboratorioon, siellä työterveyshuollossa, opiskelijaterveyshuollossa. Kiinnitätte edelleen huomiota niihin merkkeihin, mitä tällä opiskelijalla on tähän päihteiden käyttöön liittyen. Eli se on teidän tehtävä ensimmäisenä sen opiskelijan kanssa. Ja totta kai, jos opiskelija tulee sillä tavalla, että hänellä ei ole mitään henkilötodistuksia mukana, niin saattajan tiedot pitää ottaa ylös. Saattaja pitää olla semmoinen, joka on sieltä työpaikalta tai oppilaitoksesta, eikä kaveri eikä mikään muu, vaan semmoinen, joka voidaan luotettavasti todistaa, että hän todistaa tämän henkilön oikeaksi, joka tulee sitten sinne testiin. Ja tutkimuslähetteeseen kirjataan erinäköisiä tietoja siellä teillä. Lääkityksiä, mitä henkilöllä on. Suostumus siihen testiin. Koska tästähän voi myös kieltäytyä. Se on tietysti sitten se sanktio, jos ei todita todistusta sinne työnantajalle, eli oppilaitokseen tässä tilanteessa, niin siitä voi olla omat seuraamuksensa. Ihan siitä kuin positiivista testistäkin. Mutta tietoja kerätään siihen kaavakkeeseen, ennen kuin henkilö lähtee sitten sinne näytteenantoon. Tämä ei näy varmaan tämä kaavake, no näkyy se jollakin tavalla, mutta tämmöinen kaavake on olemassa tutkimuslähetteen antamista varten siellä STM-oppaassa, ja he olisivat toivottavat, että sitä kaavaketta käytettäisiin. Siinä on merkattu vain ne vaihtoehdot, mitä voidaan käyttää näissä opiskelijaterveydenhuollon mukaisissa testauksissa. Eli siinä on, puhutaan laajasta verinäytteen seulonnasta ja virtsanäytteen seulonnasta. Ja miksi tällä tavalla? Miksi tässä on tällä tavalla näitä huumausaineita niin tässä opiskelijaterveydenhuollossa lainsäädännön mukaisessa testauksessa? No ensinnäkin sen takia, kun puhutaan tosiaan päihtymyksestä, niin puhutaan verinäytteestä. Vaan verinäytteestä voidaan selvittää sen hetkinen päihtymystila. Jos kaikki lääkkeet ja huumeet menee ensimmäisenä verinäytteen vereen, niin sen jälkeen aineenvaihdunnan kautta virtsaan. Niin virtsassa voi näkyä kannabis useita viikkoja, verinäytteessä muutamia tunteja. Eli tällä pystytään selittämään se päihtymystila juuri sillä hetkellä, kun henkilö on siellä työtehtävässä. Ja kun se toimitaan nopeasti, eli viedään suoraan sinne opiskelijaterveydenhoitoon ja sieltä suoraan näytteenantoon, niin päästään hyvin perille siitä päihtymystilasta. Sitten jos epäillään, että henkilö on päihderiippuus, eli useamman kerran on tämmöinen tilanne vastassa, niin voidaan ottaa myös se virtsanäyte ja katsoa myös siitä, että onko siellä virtsassa sitten myöskin näitä huumausainejälkiä. Ja testataan hyvin laajasti näitä aineita tässä opiskelijaterveydenhuollon mukaisessa suoratestauksessa. Eli laajoja seulontoja, laajoja määrityksiä. Jos olette tottunut tekemään työpaikahuumetestausta, te yleensä pyydätte jotain TP56-pakettia. Tässä tilanteessa se ei ole oikea vaihtoehto, koska sillä ei saada selville kuitenkaan näitä uusempia huumeita, synteettisiä kannabinoideja, katinoneja, mitä nyt sitten nuoret ja muutkin voi tulla käyttää. Eli testataan laajemmin tämä huumausainevalikoima. Ja sen takia käytän tätä edellistä kaavaketta, koska siinä on sanottu ihan tarkkaan sitten, että laajoja seulontoja käytetään tässä tilanteessa. Ja sitten kun puhutaan tämmöisestä testauksesta, joka on lainsäädännön mukaista testausta, puhutaan valvonnallisesta testauksesta, eli painotan, että tässä tilanteessa niin oikea tapa toimia on tällainen valvonnallinen testauskulku. Eli siellä henkilö tulee sinne
Opiskelijaterveydenhuoltoon tunnistetaan, henkilö menee näytteenottoon, tunnistetaan näytteenotossa, tehdään näytteenotto valvonnallisesti. Eli tällaisen testauksen ei käy semmoinen, että henkilöä ei valvota tässä prosessin aikana. Ja tämmöisiä samanlaisia valvonnallisia testauksia on siellä nämä työpaikan huumetestaukset, rattijuopumusmääritykset ja niin poispäin. Eli aina kun on henkilölle oikeudellisia seuraamuksia tuloksesta, ja aina tehdään valvonnallisen prosessin mukaan tämä huumausainetestaus. Ei saa koskaan jäädä mitään epäilystä, että prosessin takia henkilö olisi positiivinen huumeiden suhteen. Ja samoin myös, että näytteenotossa, niin on monenlaista kommervenkkiä tässä valvonnallisessa testauksessa, eli A- ja B-näytteenottoa, näytteiden sinetöintiä, näytteenoton valvontaa tietyllä tavalla, että se tulee sitten varmasti oikein se näytteenotto suoritettua sitten siellä näytteenottopisteessä tältä kyseiseltä nuorelta tai henkilöltä, joka sinne sitten menee. No mitä sitten? On päihdeohjelma, on tehtävät on täyttyneet, eli henkilöltä voidaan pyytää huumausainetestiä. Hän on tullut opiskelijaterveydenhuoltoon, saanut siellä tutkimuslähetteen näytteenantoon, hän on antanut näytteen ja näyte on tullut tänne meille vaikka analysointiin, kuten aika usein tapahtuu tuonne meidän labraan. Me tehdään siellä labrassa analysointi lausuntotuloksesta. Eli me kirjoitetaan siihen, että mitä kaikkea sieltä sitten löytyy sieltä tutkittavan näytteestä. Ja sitten lähetetään se vastaus sinne teille, opiskelijaterveydenhuoltoon tai mihin terveyden tahoon se sitten meneekään. Tästä teidän täytyy tehdä. Teidän täytyy ilmoittaa se testattavalle ensin tulos. Negatiivisen voi ilmoittaa puhelimitse, mutta se on positiivinen, niin henkilön on tultava kuultavaksi sinne teille. Ja lääkäri, joka on saanut koulutuksen tähän huumausainetestin tulokseen, tulkitsee sen tuloksen sitten vielä, ennen kuin tekee sitä todistuksen. Eli periaatteessa niin sitä meidän antamaa paperia ei saisi viedä eteenpäin minnekään, vain se todistus siitä huumausainetestauksesta. Mikä se todistus sitten on, mikä kirjoitetaan siellä opiskelijaterveydenhuollossa? Se on todistus, jossa sanotaan suoraan, että onko henkilön toimintakyky heikentynyt sen tuloksen perusteella. Ja sellainen todistus kirjoitetaan, onko vai ei. Ja lääkärin pitäisi pystyä sitten se labrakokoon tuloksen perusteella niin tekemään. Eli kun henkilö tulee sinne opiskelijaterveydenhuoltoon, lääkäri keskustelee hänen kanssaan, katsoo hänen lääkityksensä, vertaa siihen, katsoo soveltuuko sen lääkitykseen, onko ylimäärin jotain huumausaineita tai lääkeaineita, mitä sieltä löytyy ja kirjoittaa sen mukaan sitten sen todistuksen. Esimerkiksi jos siellä on kannabiksen aineenvaihdunta tuotetta, joka näkyy useamman viikon siellä verinäytteessäkin tai useamman viikon suurin piirtein verinäytteessäkin, niin hän joutuu harkitsemaan, että pystyykö hän laittamaan siitä, että on päihtynyt sen takia, koska yleensä se ei merkkaa päihtymystilaa ollenkaan. Mutta jos se löytyy kannabista itseään vaikuttavaa ainetta, niin totta kai henkilö on ollut päihtynyt, koska se näkyy muutamia tunteja. Eli tähän jää semmoinen alue, jossa sitten osa tiedoista jää sinne terveydenhuollon omaan tietoon, eikä ollenkaan lähde sitten sinne työnantajalle todistuksen omaisesti. Eli teidän pitää pystyä tekemään semmoinen todistus. Jos se henkilö kieltäytyy tosiaan menemästä sinne testiin, tai sitten kun hän saa sen todistuksen, siinä lukee jotain positiivista, hän ei halukkaan viedä sitten sinne oppilaitokseen, hänellä on siihen oikeus, mutta se voi johtaa rangaistustoimenpiteeseen, jos ora-ala, niin määräaikaisen erottamiseen tai johonkin muuhun, ja muuallakin sitten toimenpiteisiin. Eli henkilö lähtee sen todistuksen kanssa sitten sinne työnantajan tai oppilaitoksen luokse. Ja pääsääntöisesti, kun puhutaan tämmöisestä testauksesta, mikä on terveydenhuollon alan testausta, niin niitä tietoja, mitä sieltä löytyy ja jää se terveydenhuoltoon, niin ne pitäisi jäädä sinne. Mä todistus pitäisi lähteä vain sinne oppilaitokseen.
tietyissä tilanteissa on teillä oikeus myös sitten kertoa tästä testin tuloksesta, niin sitten sinne oppilaitoksiin, esimerkiksi jos on ihan selvää vaaraa siitä henkilöstä ja sen testin, se on arveluttavaa. Eli silloin turvallisuuden varmistamiseksi sitä testin tuloksesta voidaan sitten kertoa tarkemmin sinne oppilaitokseen. Sitten palaan vielä tähän kaavioon hetkeksi. Eli tähän prosessiin vielä kerran. Tämä oli hyvin lyhyesti kerrattu tämä koko prosessi, miten tämä toimii. Tässä on paljon sellaista, mikä jää vielä opiskelijaterveydenhuollolle niin katsottavaksi ja tehtäväksi. Ja meillä on esimerkiksi helmikuussa niin koulutusta TAMKissa Tampereella tämän sodan lainsäädännön mukaisesta huumausainetestauksesta, jossa käydään tätä prosessia läpi tarkemmin. Käydään sitä lainsäädäntöä läpi tarkemmin, että huumausaineprosessia tarkemmin. Tätä analytiikkaa, minkälaisia aineita kulkee tällä hetkellä maailmalla, Suomessa, sen tekemistä tarkemmin. Ja myös tätä terveydenhuollon osuutta vielä tarkemmin tässä huumausainetestauksessa. Onko teillä tässä vaiheessa jotain kysyttävää tästä huumausainetestauksen kulusta, niin voidaan käydä läpi ennen kuin mä vielä muutaman sanan sanon lisää. Joo, mä haluaisin kysyä sellaista asiaa, niin kuin me tiedetään, niin nämä velvoittavan seulan kriteerit on aika tiukat. Ja usein on semmoisia tilanteita meillä, tai tulee esiin opiskeluterveydenhuollossa, että kriteerit ei täyty, on sitä arvioitu, mutta että edelleen se huoli opiskelijan mahdollisesta huumeiden käytöstä kuitenkin on. Kysymys liittyy siihen, että voidaanko niin kuin opiskeluterveydenhuollossa terveydenhoitajana pyytää opiskelijalta tämmöistä niin kuin vapaaehtoista seulaa tai tämmöistä yhteistyöseulaa, jotta me halutaan kartoittaa sitä opiskelijan terveydentilaa ja mahdollista päihteiden käyttöä tarkemmin. Ja mikä se meidän, jos me tällaiseen päädytään, niin mikä se meidän rooli on sitten suhteessa oppilaitokseen tämmöisissä tilanteissa? Tämä sodanlainsäädännön mukainen testaus ei poista sitä hoidollisen testauksen tarvetta. Jos semmoista testausta on tarve tehdä, niin sitä voidaan tehdä, mutta sen suhde oppilaitoksen on sitten toinen. Että onko se sitten, missä vaiheessa pitäisi ilmoittaa sinne, vai onko se vain se terveydenhoidon niin kuin sisäistä hoidollista testausta. En tiedä, onko Ritvalla siihen kommenttia, mutta haluatko sanoa jotain siitä? Ritva Partinen on meidän STM-työryhmän vetäjä. Joo, kiitos. Joo, Sirpa, sä sanoit juuri oikein, että huumausainetestausta voidaan testata niin kuin osana hoitoa. Mm. Mutta että tässä on oleellista se, että näiden tietojen salassapito. Ja niin kuin Sirpa näytti mä käyn vähän tarkemmin vielä, noin, että on tärkeää se, että te keskustelette tämän nuoren kanssa siitä, että minkälainen ongelma tämä huumausaineiden käyttö on. Ja siitä, että tulisiko, millä tavalla tämä ohjataan tämä opiskelija sitten hoitoon. Ja tässä olisi tosi tärkeää, että te pystyisitte tämän nuoren kanssa keskustelemaan siitä, että myös tämä oppilaitos olisi tietoinen tästä nuoren huumausaineiden käytöstä, jotta siellä voidaan sit tukea myös siellä oppilaitoksen puolella sitä huumeettomuutta. Ja jos opiskelija kieltäytyy siitä, että hän ei halua viedä tätä asiaa sinne oppilaitoksen puolelle, niin siinä tapauksessa, jos on kysymys, niin kuin Sirpa näytti siinä niitä viimeisiä kalvoja siitä, että on kysymys tämän henkilön omasta turvallisuudesta tai sen opiskeluyhteisön turvallisuudesta tai sitten työpaikan turvallisuudesta, niin silloin te voitte olla yhteydessä joko oppilaitoksen rehtorin johtajan tai työssä oppimisharjoittelupaikan vastaavaan henkilöön, poliisiin ja näin edespäin.
Ja tämän lainsäädäntökohdan niin kuin käyttöön, niin kuin, että millä tavalla tätä on niin kuin toteutettu, millä tavalla tätä on käytetty, niin siitä olisi tosi tärkeä niin kuin keskustella ja että minkälaisia kokemuksia teillä on tästä. Että mä ymmärrän, että terveydenhuollossa tämä salassapitokynnys on korkea ja se pitääkin olla korkea. Mutta että milloin tulee sellaisia tilanteita, että mä uskon, että teillä on tullut niitä, että te pohditte sitä, että millä tavalla tätä tässä pitäisi olla yhteydessä sinne oppilaitokseen. Ja millä tavalla, niin kun, mikä on se turvallisuuden taso sitten, jossa se niin kun vaarantuu. Ja sitten kuitenkin on kysymys siitä, että teillä on hoidollinen suhde tähän opiskelijaan ja terveydenhuollossa pitää olla tämä salassapitovelvollisuus. Ja se, että tämä nuori on tärkeä kuitenkin se, että tämä nuori ohjataan sit hoitoon ja hän saa tukea siihen päihteiden käyttöön. No niin, siellä on vielä toi. Olen terveydenhoitaja Helena Jääskeläinen Metropolia ammattikorkeakoulusta ja mulla on näitä hoitoalan opiskelijoita paljon. Haluaisin täsmentää sinulta vähän, koska itse olen näissä tilanteissa ollut mukana, niin mua jäi pikkusen mietityttämään. Käytit tätä sanaa, että toimitetaan välittömästi opiskeluterveydenhuoltoon päihtynyt opiskelija esimerkiksi työterveystehtävissä olleissaan tai näissä työharjoittelupaikoissaan. Mehän tehdään virka-aikaa ja viikonloppuisin me ei olla koskaan paikalla. Ja toinen sitten, sä hirveän voimakkaasti toit esille sitä opiskeluterveydenhuollon roolia lähettämisessä näihin huumetestauksiin. Mä halusin tästä kysyä vielä, että me ollaan ymmärretty, että se on kumminkin koulu, joka velvoittaa opiskelijat tähän testiin. Ja koulu tekee sopimuksen tämän testattavan yksikön kanssa. Ei opiskeluterveydenhuolto. Joo, siis aina tämä soralainsäädännön mukainen testaus lähtee aina oppilaitoksesta, joka innostaa niin kuin tavallaan työnantajaa. Se lähtee aina sieltä. Eli se velvoittaa sen henkilön menemään sen huumausainetestiin. Mutta se testi, huumausaine, tutkimuspyyntö, se täytyy tehdä aina siellä opiskelijaterveydenhuollossa ja terveydenhuoltotaholla. Eli se, että oppilaitoksesta lähtee vaan se oppilaitoksen kaavake lähtee sen työntekijän opiskelijan mukaan, joka on työtehtävässä sinne työterveyshuoltoon, opiskelijaterveydenhuoltoon, ja siellä tehdään aina se tutkimuslähete. Sitä ei voi tehdä kukaan muu kuin sen työterveyshuolto, opiskelijaterveydenhuolto, tutkimuslähetettä, varsinaisesti laboratoriotestiin. Mutta se lähete sinne työterveyshuoltoon, että se testi täytyy tehdä, niin se lähtee aina sieltä oppilaitoksista. Et se päätetään niin kuin siinä, että se tavallaan lähtee sieltä, mutta se varsin huumausaine testauspyyntö lähtee aina sieltä terveydenhuoltotaholta. Sitä ei voi tehdä niin kuin oppilaitos, eikä sitä voi tehdä se työpaikka, vaan se menee sen terveydenhuoltotahon kautta. Ja siellä tehdään myös se lisäarviointi sitten siihen toimintakykyarvioon. Ja se tehdään myös sitten, kun henkilö tulee sen lausunnon kanssa sinne työterveyshuoltoon takaisin, opiskelijahuoltoon takaisin, niin se lääkäri käy katsoa myös sitä ensimmäistä arviointia siellä terveydenhuollossa, että miltä se näyttää. Mitä on niin kuin kommentteja siihen? Tähän vielä kommentoisin, että me ollaan kyllä nyt ymmärretty näin, että kun tämä koulu tekee sopimuksen yksityisen lääkäriaseman kanssa, niin siellä siihen sopimukseen kuuluu se, että se lääkäri siinä asemalla tekee sen tulkinnan, ei opiskeluterveydenhuollon lääkäri. No se on nimenomaan, jos mä käytin terveydenhuollon tahoa, opiskelijaterveydenhuoltoa, välttämättähän se ei mene sinne, mutta se paikka, joka on lähettänyt tutkimuslähetteen, niin siitä pitäisi yleensä olla se paikka, joka sen todistuksen kirjoittaa. Aina ei ole vaan mahdollista olla opiskelijaterveydenhuolto kyseessä. On pieniä paikkakuntia ja pitkiä matkoja. Eli me käytiin sanaa usein opiskelijaterveydenhuolto, mutta yritin aina sanoa mukaan myös sen terveydenhuolto, koska se voi olla joku toinenkin taho, totta kai. Mutta sama paikka. Arvioi. Joo, hei.
Olen kanssa terveydenhoitaja, opiskellut terveydenhuollosta Lahdesta ja olisin sellaista vähän samalla linjalla ollut huolissani siitä, että musta tuntuu, että meillä niinku opiskeluterveydenhuollossa on kyllä tietoa soralaista ja näistä kuvioista, mutta oppilaitoksilla ei. Et minkä verran on tarkoitus kouluttaa oppilaitoksen henkilökuntaa tähän soralain tietämykseen, koska paljon on törmännyt sit siihen, että vaikka on päihdetoimintamallit tehty koulussa ja muuta, niin silti oppilaitoksissa ollaan hirveän varovaisia puuttumaan näihin, vaikka tässä olisi tämä soralaki taustalla. Eli vaikka tulisi positiivisia huumausainetestituloksia, niin silti koulu on hyvin varovainen puuttumaan niihin. Eli no esimerkkinä just hoitoalan opiskelijoissa niin on saattanut tulla positiivisia huumetuloksia ja silti niihin ei koulu uskalla puuttua. Ja sittenhän opiskeluterveydenhuollolla periaatteessa ei ole kauheasti puuttumismahdollisuuksia, jos koulu on sitä mieltä, että tähän ei nyt puututa. Niin tavallaan toivoisi sinne kouluille tätä koulutusta tästä soralaista enemmän. Ja myös sieltä koulun puolelta on tullut ihan pyyntöäkin, että opetusalapäälliköt on ihmetelleet, että miksi heitä ei kouluteta tähän asiaan enemmän. No, Ritva, haluatko kommentoida tähän? Joo, kiitos. Joo, tämä on tosi tärkeä, koska tähän soralainsäädäntöön ja huumausainetestaukseen liittyy niin paljon yhteistyötä koulutuksen järjestäjän, korkeakoulun ja sitten opiskeluterveydenhuollon välillä. Ja me ollaan, meillä on ollut silloin pari vuotta sitten tällainen yksi koulutus, yhteinen koulutus, jossa oli koulutuksen järjestäjiä ja opiskeluterveydenhuoltoa, ja me aiotaan myös nyt sitten satsata tähän yhteiseen koulutukseen. Me ollaan käyty neuvotteluja opetus- ja kulttuuriministeriön ja opetushallituksen kanssa siitä, että tällaista koulutusta, yhteistä koulutusta, jossa just käytäisi näitä yhteisiä asioita läpi. Ja ollaan viestitetty myös sitten siitä, että myös koulutuksen järjestäjille ja korkeakouluille olisi tärkeää saada niin kuin osaamisen vahvistamista tähän asiaan. Tämä on kyllä nyt niin kuin prosessissa ja meitä on THL ja Työterveyslaitos sit mukana tässä. Mutta vielä siihen äskeiseen siihen kysymykseen, mihin Sirpa vastasi jo, että se koulutuksen järjestäjä on se, joka voi sit hankkia palveluja tästä huumausainetestauksesta. Ja mä tiedän, että on myös, että se on koulutuksen järjestäjän velvollisuus. Mä tiedän, että sitä on organisoitu niin, että se on aivan niin kuin opiskeluterveydenhuollon ulkopuolella, mutta minusta myös se, että on tärkeää teidän tietää, miten koulutuksen järjestäjä, korkeakoulu on organisoinut tämän asian. Ja se, että aivan oleellista on, että kun opiskelija lähetetään huumausainetestaukseen, niin heistä tulee aina tehdä erityisen tarpeen arviointi. Se, että miten te saatte sen tiedon näistä opiskelijoista, jotka on lähetetty huumausainetestaukseen, että te voitte sitten omalta puoleltanne tukea tätä nuorta. Ja siis tuntuuhan se aika omituiselle, että jos lähetetään testaukseen ja testaus on positiivinen, että tätä nuorta ei tueta siinä hoidossa. Että kyllähän se on aivan oleellista, että tämä opiskelija saa tukea sit siihen päihteettömyyteen ja sitä seurataan sitä, että miten tämä toteutuu tämä hoito sitten tämän testituloksen jälkeen ja se päihteettömyys. Joo, kiitoksia. Kiitos tällä hetkellä Sirpa Mykkäselle ja Ritvalle myöskin kommenteista. Mennään ohjelmassa eteenpäin.